Miss Suomi vuodelle 2021 on? Tämä on varmaan mun sydän, joka tai mun. Numero 4, Essi Unkuri! All the lights are passing by. And all my thoughts, they multiply. I see it flash before my eyes. I see the hope, the reasons why. I lose myself in these city nights. I lose myself in these city nights. Lappi on ihana paikka ja olen nyt vasta kun mä oon tavannut Viljamin, niin päässyt käymään siellä monesti. Tämä kysymys siis varmasti johtuu siitä, että Viljami on Rovaniemeltä kotoisin. Ja mä oon itse asiassa, sain tietää, 0-vuotiaana ollut äiti ja iskan kanssa Rovaniemellä, mutta sen jälkeen en ole käynyt Lapissa muuta kuin vasta sitten nyt Viljamin kanssa. Ja siellä on ihan oma tunnelmansa ja kaikki ihmiset on ihania. Tykkää kovasti, että mä nyt sanoisin, että en voisi kuvitella. All you'll ever see.
lost myself in these city nights. Lost myself in these city nights. Mitä kolmea asiaa ilman et pärjäis tai tulis toimeen? No, en ainakaan ilman mun perhettä ja läheisiä. Ja en myöskään ilman mun herttäkoiraa. No, mutta sit ehkä pitäis vähän rahakin jostain saada ja töitä tehdä, niin ehkä se puhelin sit kolmantena. Kiitos.